Tiedätkö Joona, tuosta äskeisestä tikkarijutusta tuli mieleen, että maailmassa on kahdenlaisia miehiä. Okei. Miten sä jaatta? Maailmassa on kahdenlaisia miehiä ja on sellaisia, jotka voi imeä tikkaria, ja on sellaisia, jotka näyttää hölmöltä, kun ne imee tikkaria. Kumpaan ryhmään sä kuulut? No mä en kyllä kuulu siihen, joka voi sen tehdä, mutta jos me verrataan tähän, että... Okei, täällä on yksi tikkarimies. Toi on ihan eri kuin, että jos Clint Eastwood istuisi tässä vieressä ja imisi tikkaria, niin mä venkään, että Sami herättäisi enemmän huomioon. Eli siis Clintille tikkari sopii vai ei? Joo, Clint voi imee tikkaria. Samuel L. Jackson voi olla kuningatar Elisabetin sängyn päällä alasti sen kuningattarin kalsarit päässä tikkarin suussa. Sä meet sinne huoneeseen, niin sä oot pahoilla siitä, että sä häiritset jotain. Anteeksi herra, ja laitat oven kiinni. Täysin normaali. Tää on ihan täysin normaali. Mut sitten sellaisia, että minä ja Sami nyt ei tietenkään. Sä oot kans vähän siinä rajalla. Niin. Okei, mä en ees halua koittaa sen jälkeen, kun Sami on lutkutelusta. It's on your lollipop. Sä et halua imeä Samin tinkkariin. Ei mennä pidemmälle tässä kielikuvassa. Mä unohdan koko ajan, että tää menee nauhalle.